radalla siinä jälkeen yritetään tarjaa 4,5 ja Raivo Reino. Riku Lehtinen radalla, jonka jälkeen vuorossa sarjamies 64 viimeinen kilpailija. Ensimmäinen kolmas meni mukaan. Se on valitettavaa. Ensimmäisen kierroksen viimeinen lastia Mikko Mäntylä radalla. Ja näin hän on matkalla ja hän jälkeen vuoro odottaa Kalpalinna. Pop. Sarjamiehet 45-49 päättää Juha-Pekka Rautava ja hänen jälkeen se siirtää sarjamiehet 40-44 ja tämän sarjan aloittaa Kalle Lahtela. Ja hänen jälkeensä vuoro odottaa sarjan 40-44
ensimmäisen kierroksen nopein Risto Piila ja Naa. Mäntylä radalla.